pestää sun hiukset ja kunnolla. Hei! Mä käskin teitä jättää Eleksen rauhaa. Pitäkää huoli, että mä en näe tätä enää ikinä! Mitäs kävi? Jätkät pitäis laittaa jonnekin laitokseen. Niin, että ne ei pääsisi enää ikinä pois. Niin. Tosi hyvä, että sä soitit mulle. Kiitti kun tulit. Aha. Hei. Mitäs me tulee uudestaan? Se voima lähtee vartalosta, se sitten kiertoliikkeestä. Lyöt noin. Katos. Sun vuoro. Hyvä. Pistä nyt ensin se käsi nyrkkiin. Sitten vedät se taakse. Sit vasta lyöt. En mä osaa. No ei se nyt niin vaikeeta oo. Vaan pitää jaksaa vähän harjoitella. Mutta vaikka mä osaisinkin tapella, niin miten sä luulet, että mä pärjäisin kahta vastaan? Se juttu onkin siinä, että ne jätkät osaa arvostaa sua, kun ne tietää, että mitä sä osaat. Et sä itekään usko tota. No kerro mulle sitten, että mitä sä meinaat tehdä seuraavan kerran, kun ne tulee sua kiusaamaan. Soitan sulle. Sä lupasit aina auttaa mua. No niin, tietysti. Kyllä sä voit mulle aina soittaa, pyytää apua koska tahansa. Osataan sä, kun sä vaan yrität. Niin. No niin, alas mennä kotiin siitä.